Hei! Me on Invalidiliiton Tuleapu-hankkeessa tuotettu paljon materiaalia, josta me on ajateltu, että voisi hyötyä niin apuvälineen käyttäjät kuin apuvälineen käyttöä harkitsevat. Näistä samoista materiaaleista voi hyötyä myös heidän läheiset ja omaiset sekä ammattilaiset ja opiskelijat niin liikkumisen apuvälineen alalla kuin muillakin aloilla sekä muut asiasta kiinnostuneet. Nämä materiaalit on luotu sekä opiksi että ennakkotiedoksi ja kertaukseksi. Me on tehty 9 eri videota liikkumisen apuvälineen käytöstä. Näissä apuvälineinä on rollattori, manuaalipyörätuoli, sähköpyörätuoli ja sähkömopo. 9. video käsittelee liikkumisen apuvälineistä manuaalipyörätuolia, jossa on manuaalipyörätuolin käyttäjän avustaminen. Jokaisesta apuvälineestä on tehty 2 videota, joissa käydään läpi osat ja sitten toisessa sen ergonominen peruskäyttö sisällä ja ulkona. Nämä videot löytyy Invalidiliiton sivuilta invalidiliitto.fi/ liikkumisen apuvälineistä sekä sitten ihan YouTubesta, kun laittaa hakusanaksi Tuleapu, niin sieltä löytää meidän 9 videon kanavan. Näistä on myös luotu tämmöinen tiivistelmä infohaitari, joissa on laitettu tietoa esim. Millainen on pyörätuolin toiminnallinen istuma-asento tai millainen on hyvä korkeus rollaattorin kahvoille. Tiivistettyä tietoa niin siitä ergonomiasta kuin apuvälineen käytöstäkin. Nämä soveltuu erityisesti uudelle apuvälineen käyttäjälle sekä just henkilölle, joka miettii, että ottaisiko liikkumisen apuvälineen käyttöön. Näissä oppaissa on myös jumppaohjeet, eli 8 liikettä. 8 liikettä soveltuu niin liikkumisen apuvälineen käyttäjille kuin sitten ihan vaikka tavan toimistotuolin kuluttajillekin. Eli helppoja virkistäviä ohjeita lyhyellä selostuksella, mitä pitää tehdä ja ottaa liikettä tehdessä huomioon. Nämä löytyy osoitteesta invalidiliitto.fi/rollaattorista sekä invalidiliitto.fi/pyörätuolista ilman ääkkösiä. Tässä hankkeessa yhteistyössä Metropolian apuvälinetekniikan opiskelijoiden kanssa tehtiin pyörätuolin kunnossapito-opas. Tässä oppaassa käydään läpi, että miten sitä pyörätuolin kunnossapitoa voi ylläpitää ja miten sitten se tehdään, mitä saa tehdä ja mitä pitää tehdä. Hyvin huolettu pyörätuoli lisää sitä turvallisuutta käytössä sekä sitten sen pyörätuolin käyttömukavuutta. Tämän opinnäytetyön meille teki Sofia Suominen, Sonja Storm sekä Laura Pieksämäki Martikainen. Tähän oppaaseen pääsee tutustumaan tuolta Iloa ja hyötyä liikkumisen apuvälineistä -sivun kautta tai sitten suoraan invalidiliitto.fi/pyörätuolista. Ja me on myös tehty iso materiaalipankki vertaisryhmien käyttöön. Näitä voi hyödyntää sekä yksityishenkilöt että kaikki vertaisryhmät, joko jo olemassa olevat tai sitten ihan uudet tätä varten luodut. Me on tehty materiaalia tähän tuki- ja liikuntaelimistön hyvinvointiin vaikuttavista tekijöistä, joita on muun muassa liikkuminen, liikunta ja ravitsemus, sekä kipu, stressi, uni ja unettomuus, seksuaalisuus ja sitten löytyy myös materiaalia elintapojen ohjaamisesta sekä kaatumisen ehkäisystä. Näistä materiaaleista löytyy semmoisia ihan tekstitiedostoja ja sitten myös tämmöisiä PowerPoint-esityksiä. Ne on myös osa valmiiksi puhuttuina, eli jos vertaisryhmässä haluaa, niin voi ihan vaan painaa play-nappulaa ja siitä se esitys sitten käynnistyy ja sitä voi hyödyntää alustuksena. Tämän lisäksi meillä on myös erinäisiä testilomakkeita siellä materiaalipankissa, eli niillä pystyy vaikka ryhmän aluksi jokainen täyttää sen oman lomakkeen ja se toimii sitten tämmöisenä hyvänä avaajana keskusteluun, eli voi halutessaan jakaa sitä, mitä sitten sinne omalle lomakkeelle on täyttänyt. Myös erinäisiä linkkejä aiheeseen liittyville sivuille ja sitten nämä meidän liikkumisen apuvälinevideoiden linkit. Nämä löytyy Invalidiliiton uudelta vertaisryhmäsivulta netistä, eli invalidiliitto.fi/vertaisryhmätoiminta. Viimeisenä, vaan en vähäisempänä, haluaisin esitellä meidän myös hankkeessa tekemät webinaarit. Eli me on kollegan kanssa tehty webinaareja. Minun aiheena oli liikkumisen apuvälineet, eli miksi liikkumisen apuväline on tärkeää ottaa käyttöön ajoissa.
Se on tommonen vähän reilu vartin mittainen, eli senkin voi pyöräyttää käyntiin vaikka siellä juuri vertaisryhmässä, tai sitten ihan omaksi iloksi ja hyödyksi tutustua siihen vaikka omalla kotisohvalla. Kollegani teki aiheesta terveysvinkit, eli erilaisia vinkkejä terveyden ja hyvinvoinnin edistämiseen, ja se on semmoinen 40 minuutin paketti, ja sieltä voi tarttua sitten omaan arkeen useampiakin vinkkejä. Me on tehty valtavasti materiaalia ja toivotaan, että mahdollisimman moni löytäisi nämä ja pääsisi niitä käyttämään ja niihin tutustumaan ja todellakin niitä hyödyntämään. Näitä materiaaleja löytyy tosiaan tuolta Invalidiliiton nettisivuilta ja niihin saa linkittää ihan vapaasti, eli mitä enemmän sitten näitä käyttäjiä niillä on, niin sen parempia tieto siitä leviää. Kiitos, että seurasit.